Joo, käydään läpi vähän drifting-auton alustan säätämistä ja mitä siellä kannattaa ottaa huomioon ja mistä kannattaa lähteä oikeastaan. Mitään valmista reseptiä ei pysty antamaan autoon, kun auto on toimivaa, vaan oikeastaan kaikki vaikuttaa kaikkeen, että kaikki jousien jäykkyydestä iskareiden säätöihin, jopa jossain määrin rengas koko vaikuttaa siihen, että minkälaiset säädöt toimii, mutta koitetaan kehittää semmoinen, että olisi jonkinlainen lähtökohta, mistä olisi sitten helppo lähteä hakemaan sitä omaan autoon sopivimpia säätöjä. Takapään pyöräkulmista oikeastaan merkittävimpiä on camper-säätö ja aurauksen säätö. Meillähän on tässä Driftmaxin tukivarret täysin, eli sekä alempi että ylempi, ja niistä löytyy kierteillä toimivat säädöt sitten, jolla pystytään säätämään kummankin tukivarren pituutta erikseen. Ja tässä E46 Pemarissa on myös täällä pitkittäistukivarren etupäässä on auraussäätö vakiona, mutta se on meillä tällä hetkellä säädetty niin leveäksi kuin voi. Ja sitten varsinainen säätö on tehty tukivarsilla. Camper tarkoittaa sitä, että minkälaisessa asennossa niin kuin pystysuoraan nähden toi rengas on. Eli nolla camper on silloin, kun rengas on täysin pystysuorassa. Miinusta on silloin, kun renkaan yläreuna on auton sisäänpäin, ja plussaa silloin, kun yläreuna on autosta ulospäin. Ja auraus on sitten taas pitkittäissuuntainen, eli aurausta on silloin, kun renkaan etupää on sisempänä kuin takapää, ja haritusta silloin, kun on päinvastoin, eli renkaan etupää on ulompana ja takapää sisempänä. Tässä on niin, että ylätukivarresta säädetään auraus. Se vaikuttaa myös camperiin. Mutta sitten alatukivarresta säädetään käytännössä camperi ja se ei merkittävästi vaikuta auraukseen. Mutta siinä joutuu hieman niiden kanssa pelaamaan, että saadaan se toivottu lopputulos sitten. Itse aloitettiin käytännössä nollakamperista takapäässä hakemaan sitä. Katsottiin renkaan kulumaa, että kuinka se rengas lähtee kulumaan. Tavoitteena on se, että saadaan se rengas ottamaan mahdollisimman suurelta alalta tiehen kiinni. Ja nyt tämän takapään geometriasta johtuen täällä camper muuttuu joustoliikkeen mukana aika paljon. Että silloin kun takapää tippuu alaspäin esimerkiksi kiihdytettäessä montussa tai muussa joustoliikkeessä, niin sinne tulee camperia lisää. Ja tässä me ollaan saatu rengas kulumaan aika tasaisesti semmoisella ihan pikkusen positiivisella camperilla, että siellä on noin 10 minuuttia positiivista camperia. Auraus sitten tukee sitä rengasta siinä vedossa ja sillä saadaan pelattua ainakin jonkin verran vetopidon määrää. Meillä on tällä hetkellä noin 10 milliä aurausta, joka tuntuisi tässä setupissa toimivan ihan hyvin. Sitä varmasti vielä haetaan tulevaisuudessa, että onko se paras, tuskin, mutta tähän asti se on ollut ihan toimiva tässä ratkaisussa. Eli tässä etupäässä on myös täys Driftmaxin tämä lokkitti, eli sisältää alatukivarren, olkavarren, raidetangot tuli siinä mukana. Tämä takatuki piti ostaa erikseen, mutta siinä on säätö. Eli etupäässä on myös säätö ja se camper ja auraus samalla lailla kuin takapäässä. Ja etupäässä tulee lisänä sitten vielä caster. Ja casteria pystyy säätämään täältä alatukivarren takapäästä tässä autossa. Ja se tarkoittaa sitä linjaa, joka on alapallonivelen ja sitten tuon tolpan yläpään nivelpisteen välissä. Ja se on yleensä niin, että se kenaa taaksepäin, eli tolppa on yläpäästä taaempana kuin alapallonivel. Ja se vaikuttaa sitten tuohon esimerkiksi ohjauksen palauttamiseen, siihen, että minkälainen se camper-kulma on silloin, kun renkaita käännetään. Ja sillä oli huomattava merkitys sitten myös ohjaustuntumaan tässä
kesän aikana säädellessä huomasimme. Aurauksen säätöhän tapahtuu raidetangosta, eli tässä on kierre, jota pidentämällä ja lyhentämällä saadaan taas se renkaan etureuna joko kauemmaksi tai lähemmäksi auton koria. Sitten Driftmaxin sarjassa on säätönä myös tuolla stoppari, eli se estää, että rengas ei käänny liian paljon. Esimerkiksi meillä on hieman ollut sitä ongelmaa, jolloin tämä vanteen sisäreuna on kulunut ennen kuin ne säädettiin kunnolla nuo stopparit. Kampersäätöhän on tolpan yläpäässä ja sitä liikutellaan ihan vain auton sivusuunnassa tästä sitten edes taakse. Tällä hetkellä meillä etupäässä on noin 3 astetta 30 minuuttia kamperia ja aurausta oli 2 millin verran. Haritusta on 2 millin verran. Eli harituksella on saatu sitä, että se reagoi pikkusen nopeammin siihen kääntämiseen. Se lähtee siihen ratin osoittamaan suuntaan vähän herkemmin. Ja kampperi etupäässä oikeastaan sitten haetaan sitä, että silloin kun auto kallistuu mutkassa, niin silloin se renkaan ala, jolta rengas ottaa tiehen kiinni, niin olisi mahdollisimman suuri. Ja nyt kun se auto kallistuu, niin meillä on rengas valmiiksi jo pikkusen kallellaan ja auto kallistuu, niin se nousee suorempaa, jolloin sen pito on hyvä silloin. Tätäkin varmasti vielä hierotaan tulevaisuudessa. Nämä on tällä hetkellä ainakin toimiviksi todetut, mutta jatkamme kokeiluja vielä aiheen parissa ensi kesänä, kun auto taas liikkuu. Tästä etupäästä näkeekin kamperin aika hyvin, eli tämä renkaan yläreuna on selkeästi sisempänä kuin sitten tämä alareuna. Eli rengas nojaa nimenomaan tuonne auton suuntaan. Ja takapäässä sitten näkeekin, että siellä on toi renkaan alareuna on aavistuksen sisempänä kuin yläreuna. Se on lähes pystyssä, mutta varsinkin kun vertaa tähän eturenkaaseen, niin eron näkee selvästi. Ja ikinä ei kannata väheksyä sitten renkaan hyvyyttä, eli mahdollisimman pitävä rengas etupäässä on osoittautunut meillä hyväksi ratkaisuksi. Ikinä ei ole ollut etupääpidon kanssa ongelmaa. Takapäässä myöskin aika hyvä pito juuri osittain renkaasta johtuen. Eli pehmeällä seoksella? Pehmeällä seoksella. Nyt me otettiin tämmönen höntsäliukuri tähän työn alle. Vanha Tenava-tähti Mercedes. Tästä tullaan varmaan tässä talven mittaan näkemään jokunenkin jakso, että tämä on yhden tiimiläisen auto, jonka se osti harrastelaitteekseen. Niin aloitetaan nyt siitä, että
säädetään pyöräkulmat sitä kuntoon ja pääsee vähän testaamaan vielä tälle syksylle, että minkälainen ostos on kyseessä ja mitä talven aikana pitäisi kehittää. Ja tämä oli semmoinen laite, että tästä ei ole pyöränkulmia säädetty rakentamisen jälkeen, että se oli hyvinkin ihan todennäköisesti heittämällä heitetty vain. Tarina ei kerro, kukaan meistä ei ole autoa rakentanut, vaan tämä on ihan ostolaite tämmöisenään. Ja laitettiin laitteet kiinni nytten, niin siellä näkyy, että takapäässä on kampperia miinuksella asteen verran. Toinen puolikaan ei ole kaukana asteesta. Aurausta on aika reilusti, sitä varmaan tässä kohtaa ainakin vähennetään. Etupään kampperia on, no nämä on ihan silleen, että tuonne kuskin puolelle voisi pikkusen ehkä lisää, mutta katsotaan mitä siellä säädöt mahdollistaa. Ja etupään kokonaisauraus on aivan älyttömän iso, että se oli tuossa mitä pikkusen on pihalla pyöriteltykin, niin se oli jo siinä havaittavissa, että se on todellakin metsässä, että auto oli hyvin kamalaa ajaa. Mutta koitetaan säätää sitä ja katsotaan minkälainen siitä saadaan. Ja nämä on tosiaan ensimmäiset säädöt, että nyt säädetään ensimmäisen kerran semmoinen hyvä arvaus. Ja sen jälkeen lähdetään siitä hieromaan sitten testien jälkeen, kun nähdään, että kuinka rengas kuluu ja kuinka se auto käyttäytyy. Ja tosiaan kun sä puhuit asteista ja sekunneista, niin nämä nyt on ne asteet ja tuossa on sitten ne sekunnit. Ja 60 sekuntia on 1 aste. Ja säätäminenhän aloitetaan aina auton takapäästä, eli takapää säädetään ensin kuntoon, siellä kampperi ensin, auraus sen jälkeen ja katsotaan, että auto menee suoraan. Sitten etupäästä säädetään niin, että ratti on suorassa ja sitten se lopullinen hienosäätö tapahtuu sieltä etupäästä. Niin, kannattaa katsoa, että ei ole välyksiä ja renkaat on kiinni ennen kuin aloittaa pyörän kulmien säätämisen. No joo, nyt saatiin auto säädettyä, että siellä on aika lailla sitä mitä toivottiin. Takapään kampperi on suht koht nollissa. Takapäässä on pieni auraus, ei kovin paljon tässä kohtaa. Etupäässä on ihan pieni haritus, ei myöskään kovin paljon tässä kohtaa. Ja kampperi etupäässä on molemmin puolin sama, tuolla vähän vajaassa 3 asteessa. Sillä lähdetään nyt kokeilemaan, että minkälainen siitä tuli ajaa ja varmasti tehdään muutoksia tämän jälkeen. Se ei varmasti osu kohdalleen täydellisesti, mutta pääseepä nyt ainakin testaamaan ja tiedetään sen jälkeen, että mitä pitää muuttaa. Näitä muutoksia tehtäessä niin milli on jo suuri yksikkö, se vaikuttaa ajettavuuteen tosi paljon jo, että millien osien kanssa pelataan, niin muutoksia kannattaa tehdä pieniä muutoksia kerralla ja testata, että mitä se vaikuttaa, miltä se tuntuu ja kuinka se rengas kuluu. Ja sen jälkeen sitten tehdä pieni muutos kerrallaan ja lähteekö oikeaan suuntaan muuttumaan.